Hyvät katsojat, tervetuloa jälleen seuraamme. Jatkamme tätä samaa sarjaa, josta me aloitimme, Luotilanka Jumalan sanan syvyyksiin. Tämän päivän teemana on meillä sitten inhimilliseen luottaminen. Teologian maisteri Hannu Virta tulee johtamaan meitä tähän aiheeseen. Ole hyvä, Hannu. Kiitos. Tästä aiheesta nousee aina mieleen sellainen kertomus, joka lienee kautta aikojen ollut tunnetuin ja eniten lainatuin kertomus Raamatussa, nimittäin Daavidin ja Goliatin kohtaaminen. Ja inhimillisesti katsottunahan tässä oli aivan mieletön lähtöasetelma. Nuori paimen poika haastaa kaksintaisteluun järkälemäisen ammattilaissotilaan. Voisi ajatella, että kylläpä oli tyhmästi tehty tai suorastaan hullua toimintaa. Mutta Daavid ei ollut sen enempää tyhmä kuin hullukaan, vaan hän kykeni näkemään asioiden hengellisen ulottuvuuden. Kun Goliat pilkkasi Israelin sotajoukkoja, niin samalla hän pilkkasi Israelin Jumalaa. Ja Daavid ymmärsi, että Jumala ei sitä tulisi katselemaan sormiensa lävitse. Ja tähän luottaen hän päätti toimia. Ja kun Israelin sotilaiden sydämet oli kauhusta jäykkinä, ei pystyneet tekemään mitään, olivat halvaantuneet sinne rintamalinjan taakse, niin Daavid päätti, että hänpä haastaa tuon Goliatin, joka tuolla uhoaa ja häpäisee Israelin joukkoja ja Israelin Jumalaa. Ja mitä hän teki? Goliat oli raskaasti aseistettu jalkaväesotilas. Hänellä oli sen ajan tyypillinen semmoinen raskas aseistus. Ja nykypäivän mittapuissa niin voitaisiin ehkä puhua jostain Amerikan merijalkaväen sotilasta, jolla oli erityisen niin kuin raskas aseistus. Ja Daavid, häntä vastaan meni vaan paimenen tällaisilla tykötarpeilla lingon kanssa ja 5 purosta poimittua pyöreitä kiveä. Ei hyvältä vaikuttanut, mutta Daavid, hän luotti Jumalaan. Hän luotti niin syvästi Jumalaan, että kun Goliat siellä uhosi hänelle, niin Daavid vastasi täynnä uskoa ja julisti, että hänen voittonsa tulisi osoittamaan kaikille, ettei Herra pelasta miekan eikä keihään avulla, sillä sota on Herran. Ja tämä sama asetelma toistuu Vanhassa testamentissa uudestaan ja uudestaan. Herra antoi heikommille osapuolille, hänen kansalle, jotka oli hätää kärsimässä, voiton paljon mahtavampaa vihollista vastaan. Ja hän halusi osoittaa tällä tavalla, että hän on kaikkein varteen otettavin apu. Niin kuin hän Jeremialle aikanaan puhuu. Jeremia 17:5-8. Ja hän puhuu itse asiassa Jeremian välityksellä omalle kansalleen. Näin sanoo Herra, kirottu se mies, joka turvaa ihmisiin, luottaa lihan käsivarteen ja jonka sydän luopuu Herrasta. Hän on kuin alaston puu arolla, ei hän näe mitään hyvää tulevan. Hänen on asuttava helteen polttamalla aavikolla, asumattomassa suolamaassa. Siunattu se mies, joka luottaa Herraan, ja jonka turvana Herra on. Hän on kuin veden partaalle istutettu puu, joka levittää juurensa puroon asti. Ei se pelästy helteen tuloa, vaan sen lehdet pysyvät vihreinä. Kuivanakaan vuonna ei sillä ole hätää, eikä se lakkaa tekemästä hedelmää. Nyt tässä on niin kuin Raamattu tuo selkeästi esiin tällaisen tietynlaisen ristiriidan inhimillisiin mahdollisuuksiin ja resursseihin luottamisen välillä ja Jumalan luottamisen välillä.
Kyllä, ja siinähän tuli selkeästi esille, että Israelin kansa ja Saul, he eivät luottaneet Jumalaan, koska siellähän Daavidia ruvettiin pukemaan Saulin asusteisiin, pistettiin hänen asunsa päälle, ja tämä viisas Daavid paimen poika päätteli, että ei hän kyllä näissä tamineissa käy, ja viskas ne pois, ja päätti lähteä toimimaan, niin kuin hän oli toiminut ennenkin, mä uskon lammaspaimena, hän oli hyvä säveltäjä, mutta kyllä hän oli niitä linkokivejä siellä heitellyt aikansa kuluksi. Ja nähdyt osumia. Ja hän päätti, että tämä on hänen aseistuksensa. Ja kun hän ottaa siihen Israelin Jumalan avuksi, niin hyvin käy. Ja me kuten tiedämme, hyvin siinä kävi. Mutta tässäkin me näimme, kuinka siellä yritettiin kohottaa sitä inhimillistä, pikkusen nuorukaisen Daavidin arvovaltaa ikään kuin Saulin kustannuksilla. Mutta hän oli viisas, hän ei lähtenyt tähän. Tämä on nyt tämmöinen pieni pointti tähän, mutta jatka vaan, ole hyvä. David säilytti sen Jumalan luottamisen asenteen. Hän ei itseensä luottanut vaan Jumalaan niin kuin ihan vanhoille päiville asti. Ja hän piti sen oman identiteettinsä. Joo. Hän ei hyväksynyt sitä toisen antamaa identiteettiä. Ikään kuin hänestä tulisi arvokkaampi Saulin varusteessa ja aseissa. Ja varmaan veljeksetkin katsoi siellä, että on se toi meidän nuorin poika ihan typerys. Piti tuolla heidän ruokaa heille ja hän nyt on tuolla menossa, mutta hän oli viisas siinä suhteessa. Hän säilytti oman identiteetinsä ja luotti siinä Jumalaa. Aivan mahtava esimerkki. Ei yrittänyt toisten kutsumuksia imitoida matkia. Nimenomaan, kyllä. Nythän on niin, että niin kuin näitä on helppo lukea, näitä Raamatun tarinoita ja yhtyä aivan ilolla näihin. Mutta sitten meillä on omat kuolleet kulmamme, mihin me ei itse nähdä. Totta. Ja meillä on kaikilla sellaisia niin kun inhimillisiä resursseja, johon meillä on taipumus, mihin me kovin mielellämme laitamme luottamuksemme. Ja jos ei pidetä varamme, niin se luottamus meneekin niihin, eikä Jumalaan. Se on ihan totta. Mä oon aina sanonut että Jumalalle, että miten sä näin lahjoittamaan ihmisen loit? Ja nyt mä oon tajunnut sen, että totta kai jokaisella meillä on omat lahjamme. Mutta se, että hyvin lahjakkaat ja ammatillisesti korkeasti koulutetut ihmiset, se on ehkä helpompi ansa tipahtaa siihen, että mä tiedän tämän alueen, mä osaan tämän alueen. Mutta mun mielestä on tarpeellista olla sellaisessakin tilanteessa, että mä en osaa, mä tarvitsen niin kuin toistenkin apua ja neuvoa. Mutta säilyttää se oma persoonallisuus. Ettei antaa toisten niin ruveta muokkaamaan sun omaa identiteettiäsi. Mutta nämä on semmoisia asioita, että me käydään itse kukin arkipäivässä. Uskaltaa kohdata se oma itsensä heikkouksineen ja olla tietoinen itsestään. Kyllä. Ja nähdä myöskin se, että mihin minä olen taipuvainen nyt. Niin kun, mihin suuntaan minä helposti liuun, ellen pidä varaani. Että niin kuin mehän voidaan niin kuin moniin asioihin, kun me koetaan niin kuin sellaista niin kuin riittämättömyyttä ja turvan tarvetta ja halutaan luottaa johonkin, niin Jumalan sijastahan me voidaan moniin asioihin luottaa. Et toisilla se on järki, toisilla se oma järki ja tiede, toisilla se on iso rahatukku, omaisuus, sijoitukset, jollain kolmannella se saattaa olla terveys ja hyvä fyysinen kunto. Aivan. Jollakin se voi olla ihmissuhteet, mitä hyvänsä. Ja siinä on se kuoppapaikka. Siinä on syvä kuoppa. Kun ajattelee näin, että siihen voi tipahtaa itse kukin meistä. Että ajattelee, että mä olin lahjaton ja ei Jumala näin lahjatonta ihmistä voi käyttää. Ja varmasti seurakunnan keskelläkin kaivataan hyvin lahjakkaita ihmisiä ja yleensä Jumalan valtakunnan työssä. Mä en usko sitä, että kukaan meistä olisi lahjaton. Jumala on jotakin meille antanut. Ja sitten se, että se ei ole itserakkautta, että voi sanoa, että tällaisena mä olin kelvollinen Jumalalle. Mä oon ihan hyvä. Joo. Mä oon puutteellinen, mä en osaa kaikkea. Mä tarvitsen ystäviä rinnalle, joilla on taas toisenlaisia avuja. Joo. Että mä vaan sen omaan itseeni ja omiin lahjoihin ja kykyihini luottaisi, koska siinä on aina se kuoppatilanne tipahtaa siihen omaan hyvyyteensä ja siihen ylpeyteen. Mutta sitten taas toinen äärilaita on se, että
No kun ei tästä nyt mitään tule, kun mä mitään osaakaan. Hmm. Että säilytää semmoinen suhde ja ymmärrys, että mä oon arvokas Jumalalle. Hmm. Ja Jumala käyttää niin kuin käyttää. Ja mun mielestä, kun nyt sanotaan nyt hyppään toiseen pikkasen tästä vähän linjan yli, kun puhutaan seurakunnissa, Jumala käyttää sitä ja Jumala käyttää tätä ja tota. Ja sitten semmoinen heikompi siellä sitten mietit, että joo, ei mua Jumala sitten missään käytä. Mun mielestä on ihan turha puhua tämmöisen käyttämisen. Ainahan me olemme Jumalan. Hän pistää jopa kivetkin puhumaan. Ja se meidän arviointimme Jumalan käytöstä on aivan päinvastainen. Jumala saattaa ottaa jonkun vanhan mummelin, joka siellä kutoo sukkaa ja rukoilee ja on valtavassa Jumalan aförissejä, jos käytetään nyt tätä sanaa käyttää, jota mä sanon, että mä en pidä siitä. Koska se nostaa semmoista rimaa taas niille toisille, joille tuntuu, että ei musta mihinkään. Ja sitten toisille, jotka ajattelee, että joo, me ollaan täällä korkeuksessa, ei noin mitään osaa. Mutta musta David kyllä toimii tosi hienosti. Hän ymmärsi oman paikkansa, eikä hän ollut, hänellä ei ole sitä alemmuuden tunnetta, mutta ei ylemmyyden tunnetta, hän turvasi Israelin Jumalaa. Mä tarttuisin tohon kiinni, kun sä puhuit tämmöinen riittämättömyyden tunne, niin joskushan sitä niin kuin ajatellaan seurakunnissakin näin, että täytyy olla tietyt tutkinnot suoritettu ja tietyt koulutukset ja sit sua ikään kuin, niin kuin sut voidaan kelpuuttaa johonkin ja sä voit palvella missä tehtävässä nyt sit palveletkaan. Mutta niin ei Jumala sellaisia välttämättä odota. Hän voi kutsua yhtä hyvin koulutettuja kuin kouluttamattomia. Aina. Ja tärkein on se Jumalan antama koulutus. Mutta tämä koulutushan on sellainen niin kuin nykytrendi, siis mikä niin kuin todella koko yhteiskunnan läpäisee. Että sulla pitää olla tutkinto jostain. Mielellään korkeakoulututkinto ja akateeminen tutkinto, niin sitten sä niin kuin kuulut ikään kuin semmoiseen niin kuin yhteiskunnalliseen, jolloin muuta, niin älylliseen kermaan. Nimenomaan. Ja tämä on mun mielestä suuri harha. Anteeksi, nyt vaan mä sanon näin. Se ei yksinkertaisesti pidä paikkansa. Niin. Ja se vie pahasti harhaan. Niin. Et jos ajatellaan, niin kuin, että se on ihmiselle semmoinen, mihin ripustautua, millä jäsentää todellisuutta, millä kokee turvan tunnetta. Hei, että nyt mulla on tämä tieteellinen osa-alue hallussa ja mä olen nyt tämän suorittanut, tämän tutkinnon. Niin nyt ikään kuin kaikki on mukavasti paketissa ja mä hallitsen kokonaisuutta eikä kokonaisuus hallitse mua. Et silloin niin kuin voi salakavalasti uskovallakin siirtyä luottamus Jumalasta omaan älyyn, nimenomaan. Omaan kykyyn itse ratkaista ongelmat. Ja sitten korkeintaan pyydetään Jumala apua, jolle itse osaa jotain asiaa. Niin sitten sanotaan, että sitten tulee se eliittiklubi, eliittiseurakunta. Niin. Mutta kyllä mä näen sen, että kaikki nämä opinnot ja kaikki muu, ne ovat hyviä oikeassa käytössä. Joo. Ja me tarvitsemme tietoa ja taitoa, mutta kuinka me sitten asennamme ja jäsennämme sitten esimerkiksi seurakuntiemme keskellä, mä uskon, että varmasti ihan hyvin, mutta tämä on varmaan semmoinen alue, josta riittää kyllä paljon spekulointia, mutta se, että kyllä jos se sydämen asenne olisi se, että mun ei kaikkea tarvitse osata, niin kuin edellisessä ohjelmassa mainitsinkin, vaan me tarvitsemme toinen toisiamme. Mm. Niin kuin Jumalan seurakunnassakin on erilaisia jäseniä. Mm. Ja silloin meidän ymmärryksemme laajentuu. Se ei sitten ylpistä meitä, vaikka minulla olisi kuinka monta professorin titteliä tieteellisesti olisi saavuttanut vaikka mitä. Se ei alenna sitä Jumalan antamaa kirkkautta, vaan silloin ihminen, se on ihan oikeasti nöyrä, se ei tarvitse nöyristellä. Mutta sitten taas mä tiedän senkin, että sellaisia henkilöitä, jotka on hyvinkin lahjakkaita, esimerkiksi laulajat, viulistit, soittajat, taiteilijat, heitä ihan jäljestetään perästä, että nyt tulkaa täällä oikein tämmöinen ja tämmöinen. Niin kuin se oli ennen vanha se trendi. Hei, meillä on tämmöinen esiintyjä täällä ja tämmöinen. Ja sitten tuli vähän semmoinen kuohunta-aika ja sitä sanottiin herätykseksi ja loppujen lopuksi kaikki katosi. Kyllä mä uskon näin, että kaikki hyvässä käytössä on ihan okei, mutta ne ei voi olla niin kuin pohja ja perusta meidän tähän
yhteiseen työhön, mitä me teemme sitten Jumalan valtakunnan kanssa. Se, kun ajatellaan, meillä on oma maailmankuvamme, siinä on Jumala uskovalla, sitten on tiede. Niin jos meillä luottamus liukuu sinne tieteen puolelle Jumalasta, niin siinä on tietty riski. Ja mä olen usein niin kuin pohtinut tätä asetelmaa, miten me niin kuin suhtaudutaan me uskovat sairauksiin. Mikä on niin kuin meidän näkemys, miten se sopii meidän maailmankuvaan, mikä on meidän niin kuin näkemys, teologinen näkemys Raamatun pohjalta siihen liittyen. Ja nyt toisessa ääripäässä on tämmöinen ajatus, että sairaudet kuuluu luonnollisena osana ihmiselämään. Ne on puhtaasti fysiologinen asia. On aivan tarpeetonta hengellistää sitä asiaa. Se on vaan semmoista niin kuin vääristynyttä tieteellisten faktojen kieltämistä, jos tähän tuodaan hengellinen ulottuvuus mukaan. Miten tähän vastaisit? No, kyllä mä tiedän, että on lääkäreitä ja ei uskoviakin, jotka sanoo, että me emme ymmärrä, että mitä tässä on tapahtunut. Mutta mehän muistamme, kuka oli lääkäri. Luukas oli lääkäri, ja hän oli, mutta hänellä oli myös sitä, että hänkin rukoili sairasten puolesta. Että hänellä oli oikea suhde Jumalan edessä. Ja mä tiedän, että Jumala käyttää lääkäreitä, mutta hän tekee myös samoja tekoja niin kuin alkupäivinä, että hän meni vain ja paransi sairaita. Että ei hän kaikkia parantanut. Että hän kulki monien kyljenkin ohitse. Mutta siinäkin sitten näkyy, kuinka Jumalan pyhä henki haluaa johdattaa. Ja sainhän mä tuolla Boliviassa ja Perussa ja Kolumbiassa nähdä, kuinka Jumala toimii ihan suverenisesti ilman minkäänlaista. Sanotaan, että kun lääkärit eivät voineet tehdä, niin kuin Samuel sanotaan, syöpäsairaan naisen kohdalla, ja mitään tehtävissä, vaikka hän oli itse lääkäri. Ja sitten kun hän sai nähdä, että Jumala paransi hänen siinä hetkessä, niin hän antoi valtavan kiitoksen Jumalalle, ja siellä oli valtavat ilojuhlat. Mutta se, että miten me asetellaan näitä asioita, se on taas asia erikseen. Että onhan paljon uskovaisia lääkäreitä, jotka tietää sen, että Jumala voi luoda uusia jäseniä. Esimerkiksi tiedekin tänä päivänä, kun me on puhunuttu kloonaamisesta. Siellähän on nyt parasta aikaa, vaikka meidän silmämme ei näe, tehdä uusia jäseniä, käsiä, jalkoja, että niitä voitaisiin sitten vaikka siirtää tai myöhemmin. Ja mulla on semmoinen ajatus ollut, kun mä olin rukouksessa, että kun mä oon kysynyt tästä pedonluvustakin ja monesta muustakin, että se voi olla, tämä on mun ajatus, mä siirrän tämän ajan, että se on kuitenkin, se saattaa olla, että se on tekoälyn luoma ja tämmöisen ihmisen kloonaamisen jäljitelmä, jolla ei ole tunteita eikä henkeä. Tämä on todella mielenkiintoista. Sä nyt siirsit niin kuin tuonne huomion ilmestyskirjaan, joka on Raamatun viimeinen kirja. Ja toisaalta sitten ajatellaan, niin itse asiassa Raamatun ensimmäinen kirja, Genesis, ensimmäinen Mooseksen kirja ja ilmestyskirja, niin ottaa samoja teemoja. Sieltä löytyy samoja teemoja ja annetaan ikään kuin vastauksia. Molemmista löytyy vaikkapa elämän puu ja monta muuta tämmöistä teemaa. Ja nyt kun mainitsit tämän lopun aikojen tapahtumat, niin tulee mieleen se, että miten niin kuin tavallaan kaikki sai alkunsa. Kun Jumala loi ihmisen, loi koko tämän luomakunnan, niin hän aina sanoi, että se oli erittäin hyvää, minkä hän loi. Eli ei siellä todeta, että Jumala halusi hiukan enemmänkin, että ihmiset kärsis kurjuutta ja sairauksia ja vaivoja, vaan että sairaudet itse asiassa astu kuvaa vasta syntilankemuksen jälkeen. Kyllä. Ja sairaudet ei ole luonnollisia ihmiselämään kuuluvia asioita siinä mielessä, että jos ajatellaan Jumalan alkuperäistä suunnitelmaa, vaan ne on epäluonnollinen syntilankemuksen seuraus. Tämä, niin kuin, näin mä ymmärrän tämän niin kuin Raamatun pohjalta, tämän teologian. Ja se, että kaikkihan me olemme kuitenkin
kuolevaisia, niin, mutta Jumala haluaa antaa joihinkin tilanteisiin avun joko lääkärin tai jonkun rukouksen ja ihmeen kautta. Joo. Mutta tämä, mihin mä nyt äsken tässä hyppäsin tässä, tähän tekoälyyn, niin mä kyllä uskon vahvasti, ja se ei ole mitään kuvitusta. Mä tiedän, että parasta aikaa tehdään erilaisia käsiä ja jalkoja. Ajatuksena hyvä, että voidaan sitten niitä siirtää eri jäseniin, jotka niitä tarvitsee. Joo. Mä näen kyllä, että tämä lopun ajan peto nousee justiin sellaisesta tekoälyn pohjalta, jossa ei tunteet, siellä ei ole tunteita eikä siellä ole sitä henkeä eikä sielua. Et se, on joku, se on jotakin tämmöistä, mutta älkää nyt hermostuko, jos mä nyt omiani puhun, mutta näin mä niin kuin katselen tätä asiaa kyllä. Niin, no ei tätä sinänsä vaikeaa uskoa, kun ajattelee, miten just tämä tekoäly on kehittynyt valtavin harppauksin. Ylipäänsä, jos katsotaan 100 vuotta ihmiskunnan historiaa taaksepäin, niin on tämä teknologinen kehitys jotain aivan käsittämätöntä. Niin, jos ajattelee, että jos meillä olisi vielä Kristuksen tulemuksen aikaan 200 vuotta, miten tämä on kehittynyt sitten tämä, sanotaan tämä teknologia, tekoäly ja kaikki muukin vastaava sitten. Niin. Ja sieltä on noussut jo oma joukkonsa. Ja mutta mä näen kuitenkin, tämä on nyt näin kaukaisia asioita, mutta kyllä tiede totta kai se pyrkii niinku semmoiseen, että ihmisen kuolemattomuuteen. Ja siinähän se ei onnistu. Mutta me toki tiedämme, että kaikki aineosat, lääkeosatkin ovat Jumalaan. Vaikka he eivät sitä ehkä tiedosta. Joka ikinen lääkeosa, kaikki tieto ja viisaus on kuitenkin Jumalan alaisuudessa. Ei Luciferkaan niitä omistanut. Ne on Jumalan alaisuudessa ja me saadaan sieltä apua. Mutta kyllä mä uskon siihen, että Jumalan seurakunnan väkevin ase olisi, että nämä armolahjat myös saisi toimia, niin kuin siellä on lueteltu Raamatussa. Mm. Että profetoidaan ja parantaa sairaita ja jopa herättää kuolleita. Että nämä armolahjat pitäisi seurata ihan niin kuin punaisella lankana ihan sinne viimeisiin päiviin asti. Aivan, ja jos vielä niin kuin ajattelen tuota lääketiedettä ja siihen meidän suhtautumista, että niin kuin pohjimmiltaan, sehän on, jos katsotaan nyt sit vuorostaan lääketieteen kehittymistä 100 vuotta taaksepäin, mitä valtavia kehitysharppauksia, niin että ihmisten elinikäennusteetkin on kohonneet ja moniin sairauksiin on löydetty apu, parannuskeino, niin kyllä se on valtava Jumalan siunaus kärsivälle ihmiskunnalle. Ei siihen niin kuin todellakaan tule suhtautua negatiivisesti, mutta sitten taas toisaalta, niin kun, että mihin me laitetaan luottamuksemme, että katsotaanko me, että vau, kylläpä ihminen on viisas, kun on tähän pystynyt, vai ymmärretäänkö me, että Jumala on antanut sen älyn, että mihin me vielä pystyttäisikään, jos Jumala vielä lisää saisi ohjata meidän älyämme. Että tämä niinku näkökulma johtaa meidät joko niinku epäuskossa kääntämään selkämme Jumalalle tai uskossa antamaan hänelle kunnian ja kurottautumaan häntä kohti. Niin, nimenomaan. Ja se, että meidän tulee rukoilla sairauden puolesta, niin kuin Raamattu kehottaa. Kyllä. Näin. Ja sitten se, että minun mielestä kuitenkin sitten, mä olen saanut monta kertaa apua lääkäreiltä ja olen tosi kiitollinen kaikesta, mutta mä tiedän, että kaikki se viisaus ja tieto, totta kai se tulee Jumalalta. Ja Jumala on avannut heidän ymmärryksensä ja antanut heille mahdollisuuden kouluttautua näihin kukin ammatteihin ja tällaisiin. Mutta se, että mihin itse asiassa tiede pyrkii, niin sehän pyrkii kuolemattomuuteen. Mä tiedän, että jotkuthan ovat antaneet itsensä pakastaakin, että sitten kun tapahtuu tämmöinen tieteellinen ihme, niin heidät sieltä sitten nostetaan. Että tämä on ihan julkista tietoa, ettei ihan mitään outoa faktaa. Joo, näin on. Jos ajatellaan sitten tieteen lisäksi, meillä on muita tämmöisiä inhimillisiä resursseja. Aivan. Ja varmaan yksi yleisimmistä, mitä ensimmäisenä tulee mieleen, on raha, omaisuus. Suorastaan ylivertainen turvanlähde monelle ihmiselle. Silloin kun on pankkitilillä paljon rahaa ja kukkaro pullottaa, niin voi mikään rauha ja helpotuksen tunne. Ja sitten jos on tili tyhjä tai rahat puuttuu, niin voi mikään surku ja ahdistus. Ja loppujen lopuksi Jumalan näkökulmasta ei sillä ole merkitystä, kuinka paljon siellä tilillä tai kukkarossa on, vaan miten
suhde on Jumalaan. Niin se luottamus. Joo. Ja totta kai kuka sanoi, että raha tuo aina turvaa ja turvallisuutta. Niin. Kaikkiahan sillä saa ja hevosella pääsee. Joo. Mutta se, että totta kai siinä se suhde täytyy olla oikea. Että joo. Mä tiedän, me ollaan mieheni kanssa tehty Jumalan valtakunnan työtä. Ollaan menetetty monta kotia. On ollut monenlaisia talousvaikeuksia tässä elämässä. Ja luulen, että emme ole viimeisiä ihmisiä tässä ajassa. Yhtäkkiä tulee sairaus, kun puun takaa iskee. Tulee monenlaisia onnettomuuksia, niin kuin mullakin on ollut näitä auto-onnettomuuksia ja muita. Ja on semmoisia pattitilanteita, että voi, että eikö Jumala siunaus olekaan mun kanssani. Mut tätä kautta mä oon ymmärtänyt sitten, että kyllä Jumalan siunaus ei se ole näissä tavaroissa kiinni, vaan se on niissä asenteissa. Joo. Hän vaan voi kouluttaa ja näyttää, että minä sittenkin olen sun kanssa. Ja tämä on vaan maallista. Tämä on tänne jäävä. Mutta mä tiedän, että moni tänä päivänä kamppailee juuri näidenkin ongelmien kanssa, että kun tilit on tyhjät ja laskuja tippuu postilaatikosta eikä pysty hoitamaan monenlaisia sosiaalisia ongelmia. Mutta se kuitenkin meitä lohduttaa, että meillä on ikiaikojen Jumala, joka auttaa meitä ja antaa meille rauhan ja viisauden selvitä niistä ahdistuksista ja niistä tilanteista. Ja monella menee paljon varoja sairaanhoitokustannuksiin ja erilaisiin asioihin, eikä siihen ruokaakaan juuri sitten jää mitään muutakaan. Tässä tapauksessa mä oon aina iloinut, kun mä näen, että Jeesus parantaa ja Jeesus auttaa. Ja tämä niin rohkaisee muakin palvelemaan tässä työssä. Joo. Anteeksi, mä nyt hyppelen vaan sinne tänne. Se on hyvä. Minäkin hyppelen. Tällainen varsin yleinen, mitä yleensä ajatella, turvanlähde, luottamuksen lähde, on ihmissuhteet. Nimenomaan. Niihin voi liittyä turvantunnetta, niihin voi liittyä tämmöistä verkostoitumista, erilaisia mahdollisuuksia. Niihin voi liittyä vaikutusvaltaa ja nimenomaan. Niin päin pois. Joo. Miten? Tämä on just se, että rahallahan on valtaa. Niin. Ja se valtahan on se, jolla ohjataan tätä maailmaa ja ihmisiä ja ihmiskuntia. Ja sitä kuitenkin me täällä maan päällä itse kukin jonkun verran tarvitaan, että voidaan maksaa nämä pienet elinkustannukset. Mutta se vallan käyttö, miten sitä käytetään, se on aika piilotajuntaista. Ja mä itse näin henkilökohtaisesti sanoa, että mä monta kertaa lähtenyt näille Jumalan asioille niin taskut tyhjinä, että ei kukaan usko sitä. Ei ole kaarneet tuonut mitään dollareita mun tasku, vaan ihan sille luottaen, kun Jeesus on sanonut, että nyt sä lähdet, mä hoidan nämä asiat. Joo. Et kyllä mielessä on käynyt monta kertaa, että mä oon ihan päästäni pimpom, mutta aina kun on Jumalan asialla, mä oon saanut todeta, että mä oon saanut kaiken, mitä mä tarvitsin. Ei sanota, että ei niin vähän, että varastaisin, mutta ei niin paljon, että ylpeäksi tulisin. Riittävästi. Mutta nämä suhteet on semmoisia, että joskus mä muistan nuoruudessa, kun mäkin tultiin seurakunnan yhteyteen, niin siellä nämä nyt käytän suoraan sanaa, että ei ole mitään outoa. No onko teillä oma kotitaloa, missä, onko teillä veneitä, merimästä, on kaikkea, on metsää, on kymmenittäin tuolla Pohjanmaalla ja on monenlaista. Siis se asetelma heti, että onko sulla mitään, minkälainen ammatti sulla on. Mä olin vähän aika tätä hepskeria, että en mä vastaavassa haastattelussa oikeastaan koskaan ollut. Kysellään heti, että no mitkäs on sinun niin kuin nämä realistiset tämmöiset taustat ja myös sun niin kuin se elintila. Että soviiko se tähän meidän klubiin ollenkaan? Tästä tulee mieleen se, että niin kun meillä voi olla hyvinkin vääristyneet käsitykset siitä, että mikä on niin kun onnistumisen mitta ja milloin on asiat hyvin. Ja toisaalta se, että kun ihminen kokee olevansa onnistunut ilman Jumalan apua, niin siinähän on piilee suuri vaara. Ja aateluus ja arvovalta ei tule millään mammonalla. Niin. Se tulee Jeesuksen veren kautta. Ja mä oon ihan oikeasti aatelinen Jeesuksen veren kautta. Sen pitäisi riittää. Mutta usein on niin, että meillä ei tunnu riittävän. Että on niin kuin joku on sanonut leikkisästi, että
että suuren Jumalan rinnalla mekin voidaan vähän olla ollaksemme ja loistaa kirkkana siinä hänen rinnallaan. Ja puhutaan nyt tästä aatelisesta siniverisyydestä. Mennään historiaa katsomaan. Kaikki nämä virat ja nämä rahallahan ne on ostettu ne vallat. Et minunkin suvussa on 1300 löyty ritarina Ruotsin siellä ritarihuoneen laatoissa oikein. Lyöty ritariksi. Mutta monet virat on ostettu rahalla. Et ei se veri ole sen sinisemmäksi muuttunut. Eiköhän se ole syntinen veri siellä. Sama, että kun puhutaan näistä tasoista. Mä nyt hyppelen, jos toivottavasti kuulijat, ette nyt hermostu siellä. Mutta voin sanoa, että sinä olet myös, jos sä olet Jeesuksen verellä puhdistettu, niin sä olet myös aatelinen Kristuksessa. Ei tarvitse miettiä, onko sä siniverinen vai punaverinen. Ja sitten asia erikseen taas tämä, miten me, ne arvoasteikot, ne valitettavasti ne tulee. Ja niin kauan kuin me täällä maan päällä ollaan, niin tämähän on jatkuvaa tätä. Me törmämme ihan jatkuvasti näihin asioihin. Näin se vaan kerta kaikkiaan on tässä maailmassa. Mietin sitä, että kun ihminen, kun hän niin kuin kokee, että hän ei ikään kuin tarvitse Jumalaa, että kyllähän itse selviytyy suurimmasta osasta asioita. Että sitten jos hän niin kuin, jos hän ei jostain itse selviydy, niin sitten hän ehkä saattaa pyytää Jumalaa apuun tilapäisesti. Mutta että ihminen on ikään kuin oman onnensa seppä ja pystyy itse niin kuin luomaan tulevaisuuden itselleen. Ja. Tulee mieleen jotenkin, miten hullua tällainen ajatus on. Ja. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja toteaa kirjeensä alussa, luvussa 1, jakeessa 3 Jeesuksesta, että poika on Jumalan kirkkauden säteily ja hänen olemuksensa kuva, ja hän ylläpitää kaikkea sanansa voimalla. Että jotenkin niin kuin hassu ajatus, Jeesus pitää kaikkea, koko luomakunta, kaikki pysyy hengissä, vaan yksi sana hänen suustaan ja kaikki raukeaa tyhjen. Ja sitten me ihmiset saatetaan niin kuin ajatella, että no kyllä minä itse tästä selviän, vaikka joka ikinen niin kuin solu ja molekyyli meissä niin kuin on Kristuksen sanan voimasta. Se on sitä putkinäköä taas. Niin. Minä itse ja se, mitä mä näen. Mä muistan joskus, tästä varmaan 40 vuotta aikaa, kun mä istun ja siinä touhuilin keittiössä ja mä näin, kun rupesi vettä satamaan ja pisaroita tuli ikkunaan. Ja sitten istahdin siihen ja katselin, että vesipisaratkin on itse asiassa kauniita, kun ne iskeytyy tuohon. Että se on oma taideteos, mutta se Jumalan pyhä henki rupesi puhumaan minulle siitä, että ilman tätä yhtä vesipisaraa niin ei olisi edes molekyyli. Ja se oli mielenkiintoinen luento, jonka pyhänkin mulle piti siinä. Ja mä istun siinä sitten ja jäin siihen kuuntelemaan ja ihmettelemään tätä. Ja siinä Jumala aivan kuin nosti uusiin tasoisiin ja mittasuhteisiin, vei näitä munkin ajatuksia, ettei ne ihan maata pitkin kulkisi näkemään Jumalan suhteita ja kokonaisuutta ja tätä meidän DNA:tamme ja monenlaisia muita toimintoja meidän elimistössämme ja meidän aivoissamme ja mitä me otamme vastaan ja sitten kuinka me voimme tulla alttiiksi sitten monenlaisille asioille. Mutta sitten Jeesus taas vastaavasti palautti ihan Jumalan sanaan, kuinka me voidaan sitten vastustaa väärien vaikutusten alttiutta. Sanat meni väärinpäin kuitenkin, mutta ymmärrätte mitä tarkoitan, että ettei vastaanota niitä asioita, jotka sitten turmelee sitä meidän mieltämme ja sydäntämme. Ja vie sen meidän perususkomme Kristukseen ja Jumalan mahdollisuuksiin. Mitäs sitten, kun jos ihminen laittaa sen perususkonsa, perusluottamuksensa, tai ainakin osan siitä Jumalan sijasta tällaisiin inhimillisiin näkyvän maailman mahdollisuuksiin, vaikkapa nyt sitten tieteeseen, älyyn, varoihin, rahaan, terveyteen, fyysisiin voimiin, ihmissuhteisiin, valtarakenteisiin, ties mihin. Sillä on omat seurauksensa. No se on romahdus. Täydellinen romahdus, kun se totaalisesti iskee. Ja sitä mä en kenellekään todellakaan toivo. Että jos se oikein
sitten iskee päin läsiä, niin se on tosi vakava paikka. Mm. Monethan tekee itsemurhia ja on mielenterveysongelmia. Hyvinkin sanotaan älyköillä, fiksuilla ihmisillä, niin tulee vaan täydellinen katastrofi ja romahdus. Mm. Ei kaikkien kohdalla näin voi sanoa, mutta ei siitä mitään hyvää kyllä voi seurata. Kun ihminen, hauras ihminen, pohjimmiltaan hauras ihminen yrittää, ja kaikki me ollaan hauraita jollain lailla, yritetään olla oikein kovia, niin murtuminenhan siitä seuraa sitten. Tai sitten voi yrittää pitää loppuun asti kiinni siitä, että no maaksi minä maadun ja tonne jään. Niin. Ja nämä on semmoisia asioita, että kyllä aika vakavaksi pistää, kun seuraa ihmisten elämää ja ajatuksia. Mutta kyllä Jumala sitten näissäkin asioissa haluaa auttaa jokaista, ettei sitten tule mitään pahempaa. Miten sitten kun ajatellaan, niin meillä ihmisillä on omat mieltymykset. Meillä on omat semmoiset käsitykset. Ja me saatetaan päästä jonkin verran pitkälle niissä omissa puitteissamme. Mutta raja tulee jossain vaiheessa vastaan. Sananlaskujen kirjassa todetaan luku 3 ja 5. Turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi, älä nojaudu oman ymmärrykseesi. Tunne hänet kaikilla teilläsi, niin hän sinun polkusi tasoittaa. Et Jumalalla olisi jotain paljon, niin kuin paljon enemmän tarjolla kuin mitä meidän omat mieltymykset ja käsitykset. Nimenomaan. Vois meille tuottaa. Mutta kun me niinku siirretään mielemme pois Jumalasta inhimillisiin mahdollisuuksiin, niin me ei nähdä niitä huikeita mahdollisuuksia, mitä meillä olisi hänen seurassa käytettävänä. Me ei kyetä katsomaan sitä palapeliä, niitä värejä, niitä kokonaisuuksia. Ja. Koska me ollaan niin sanottu minä itse vaan. Ja minä sitä mieltä nyt olen, minä sanon tämän. Mm. Se on sitä minä itse. Kun minä nyt näin päätin ja minä tämän näin, niin ihmisen sydän silloin ei ole siinä asenteessa. Ja kyllä se vaatii semmoista valvomista. Ja onhan se ymmärrettävää, että ei maailma, joka ei ole sisällä näissä uskon asioissa, ei se kykenekään näihin mittasuhteisiin. Mutta Jumalassahan meillä on valtavat mittasuhteet. Ja sen tähden tämä meidän ohjelma onkin luotilanka Jumalan sanan syvyyksiin. Että se antaa sen suoran mitan ja yhteyden. Ja sitten se antaa myös meille käsityskykyä ja arvon antoa niin kuin toinen toistemme lahjoja kohtaan. Toisaalta taas sitten, niin ei nämä inhimilliset lahjat ei niitä, ja inhimilliset mahdollisuudet sinänsä huonoja asioita ei, ole. Ei sinään. Niin loppujen lopuksi niin kaikkihan elämää ylläpitävät resurssit on Jumalalta lähtöisin. Näin. Ja me voidaan niitä jopa pyytää häneltä lisää. Nimenomaan. Mutta että tämä tärkeysjärjestys pysyisi niin, että ensin luotamme Jumalaan ja ymmärrämme, että Jumala on antanut näitä resursseja ja on tarkoittanut ne meidän käytettäviksi ja jopa odottaa, että me otetaan joitain näitä resursseja käyttöömme. Ja Jumalan pyhä henki antaa meille visuaalisen näyn ja varmaan Seru Vaapelikin, kun hän sitä uutta temppeliä rakensi, niin kyllä hänellä oli hyvin tarkat, vaikka tänä päivänä on arkkitehteillä nämä mittasuhteet eri tavalla toimitaan, mutta kyllä hänellä oli siis näky, minkä tyyppinen tästä temppelistä tulee ja miten nämä asiat hoidetaan ja arvosti jokaista ammattialan ihmistä siinä. Eihän varmaan tyhmä mies ollut. Ei varmasti. Ja eikä varmasti ollut kenenkään parane olla tyhmä mies, joka ajattelee, että me rakennettaisiin kokonaisuuksia. Esimerkiksi niin kuin seurakuntanakin meidän tulisi ajatella, että me ei saataisi olla näin pirstoutuneita omien oppiemme kanssa. Että meillä pitäisi olla semmoista kokonaisvaltaista näkökykyä Jumalan armon sisälle. Tässä on varmasti se, kun Serubabel rakensi tätä Jerusalemin temppeliä, me voidaan nähdä se niin kuin tänä päivänä meidän tehtävämme on rakentaa Jumalan huonetta. Nimenomaan. Ja me tarvitaan Jumalalta näkökykyä, me tarvitaan pyhää henkeä. Kyllä. Sitä ei voi mikään inhimillinen kyvykkyys korvata, kun rakennetaan jotain, jonka on tarkoitus kestää iankaikkisuuteen.
että kaikki sellainen, mikä ei ole Jumalan hengestä lähtöisin, Jumalan armoon pohjautuvaa, niin se tulee kerran katoamaan. Että me ei voida etsiä niin. Jumalan huoneen rakennustyöhön elementtejä niin kuin pohjimmiltaan tästä maailmasta. Niin. Vaikka meillä olisi mitkä taloudelliset resurssit käytettävissä, vaikka meillä olisi kaikki mahdolliset tieteelliset tutkinnot takataskussa ja oltaisiin käyty kaikki teologiset kurssit ja kaikki seurakuntakasvun kurssit ja ties mitkä kurssit läpi. Mutta jos meillä ei olisi Jumalan henkeä ja johdatusta, niin loppujen lopuksi niin ei siitä mitään tulisi. Niin. Et näissä suurissa kysymyksissä aivan. me ei voida etsiä vastausta tästä maailmasta eikä inhimillisistä resursseista, vaan aivan. sitten Jumalasta. Itsestään, taivaasta joo. löytyy vastaus. Esimerkiksi eihän Serubabel itse voinut tehdä mitään. Hän tarvitsi kirvesmiehiä, laatoittajia, taiteilijoita, jotka koristivat ja laatotekijöitä. Eihän insinööri ja arkkitehtikään yksin voi tehdä mitään. Siinä tarvitsee eri ammattialojen ihmistä. Joo. Ja siinä kun tehdään jotakin tämmöistä asiaa yhdessä, niin siinä jokainen arvostaa toinen toista ja tietää, että tämä homma ei edisty. Jos toi kaveri ei ole paikalla ja sitä haetaan kovalla kyydillä. Ja mun mielestä tässä on ihan hyvä esimerkki niin kuin Jumalan seurakunnallekin näihin asenteisiin ja tähän pohjatyöhön. Näin se on ja Jumala ykkösenä ja ihmilliset resurssitkin mahtuu siihen mukaan. Meillä varmaan rupeaa aika olemaan lopuillaan, mutta voisitko vielä sanoa kuulijoillemme jotakin? No niin, hyvät katsojat. Tämä on ollut hyvin mielenkiintoinen keskustelu ja tästä riittää vaikka kuin paljon meillä vielä pulinaa. Siunausta ja kaikkea hyvää. Nähdään taas. Hei vaan. Rakas katsoja, sinä voit olla tukemassa tämän lähetyksen tuottamista. TV7 Plus toimii 100-prosenttisesti lahjoitusvaroin. Tämänkin lähetyksen mahdollistaa sinun vapaaehtoinen tukesi. Voit soittaa ruudulla näkyvään numeroon. Puhelun hinta on noin 11 euroa. Tai voit osoittaa tukesi suoraan tilille ruudussa näkyvän tilinumeron ja viitteen kautta. Kiitos tuestasi. Jumala siunatkoon runsaasti kylväsi.